kaulaa jotain. Käykö sä tyyni? Paks menee vaan? No. Mitä? Kyllä tyyni vastaa. Halo? Aha, se on äiti. Kehtaaks kysyä? Tästä prätsäasiasta. Kehtaako kysyä tästä prätsäasiasta? Tosi aikasi. Kysyks mä, kysyks sä? Just sitä kaikkein hirveet on mielestäni, mutta noista asioista ei vielä mulla aina ottanut puhuta. Niin. Mä en ottanut, sä et mä en ottanut tavallinen nainen, joka osaisi tehdä. Niin. Tää Erikin on tällaisia. No mä annan vaikka... No mitä mä sanon, en mitään. Herätys, eli mä en tiedä mihin aikaan me tuodaan, koska siis silleen, että jos mä tiedän sen, niin sit mä saan unta koko yön. Joo, joo, siinä joo. Kyllä, niin tietenkin. Pekka voi mennä... Sano, että me soitetaan ovikelloa, niin kun me tullaan. Me soitetaan ovikelloa, niin kun me tullaan. Mutta saa mennä vaikka upohuoneeseen. Turkuun, joo.